Meidän 2 yön viikonloppureissu alkaa täältä vedentäyttöpaikalta. Ollaan nimittäin menossa nyt semmoiseen nomadipaikkaan ja siellä meillä ei ole vettä saatavilla. Katsotaan miten toi pakasta vedetty täyttökorkki, sehän kävi siihen. Ja suurena haasteenahan meillä oli se, että tämä meitä lähinnä oleva vedentäyttöpiste itse asiassa sijaitsee Saksassa. Ja tähän tarvitaan euroja, mutta ongelma ratkesi sillä, että kollegani, joka sattuu asumaan Saksassa, niin hän sai niitä vaihdettua ja minulle toimitettua. Ja täältä me saamme eurolla 100 litraa. Ei me ihan niin paljon tarvita, mutta lähdetään sillä liikkeelle nyt kuitenkin. Vaikka hopperimme viime viikonloppuna pestiin ja puunattiin, niin kyllä vaan oli siitepöly tehnyt tehtävänsä, kun hän tuolla ulkoparkissa pötköttelee, niin käytiinpä tuossa sitten samalla huuhtasemassa tommosella nopealla pesupaikalla. Ja siinä tietysti oli plussana se, että siellä oli ramppi, niin saatiin myöskin tuolta katolta aurinkopaneelit putsattua. Tämä tuleva reissu ollaan nimittäin aurinkosähkön varassa. Me ollaan saavuttu kohteeseen. Tää on nomadin paikka, noin tunnin päästä kotoa. Täytyy sanoa, että maisemat on kyllä aika kivat. Täällä ei ole ketään muuta kuin me ja sitten tuolta kilkatus kuuluu, niin lehmät viereisellä laitumella. Aika jees. Huomenna ilmeisesti sataa lähestulkoon koko päivän, mutta kun saa katsoa tätä maisemaa tässä tämän koko iltapäivän ja illan, niin täytyy sanoa, että ei tunnu missään. Ja koska huomiselle on luvattu sadetta, niin mehän lähdettiin kävelylle tänään iltapäivän aurinkoon ja täältä löytyi heti hyvänvärisiä lehmiä. Suunnattiin tänne metsään kohti veden solinaa. Ja hei, täällähän meillä on lisää ystäviä. Moi, miten menee? Onks siistiä? Sä oot tosi hyvä värinen. Löytyi ihan komea notskipaikkakin. Ei ole vaan puita. Eikä kirvestä. Mutta ei se mitään. Me grillataan hopperilla jotain. Tänne tuli tosi paljon maastopyöräilijöitä. Enkä kyllä ihmettele yhtään. Mutta pitää kyllä olla vehkeet kondiksessa näille poluille. Tää on kyllä ihan mieletön paikka. Täällä ei ole ketään muuta kuin me. Elikkä hopperi on parkissa tuossa. Muutama lehmä. Maastopyöräilijöitä saattaa vilahdella ohi. Ja
Sitten meillä on tää maisema. Grillikin on saatu tulille. Pietson kanssa siinä oli haastetta, mutta sehän ei ole meille mitenkään uutta. Edellisessä grillissä oli sama homma, mutta plasmasytkäri pelasti tilanteen ja siellä on shyblikit ja chipolatat tulilla. Meillä on tässä tämmönen oma palvelupiste. Tuolta löytyisi. Siellä oli ulkopöytä ja tuolit. Siellä oli pari ulkopeliä, kirves. Meillä olisi nimittäin polttopuitakin tossa. Mutta nyt Kaasu hoitakoon ruoanvalmistuksen tänään. Ja niin on lämmin huhtikuun ilta, että ulkonahan me syödään. Hyvää huomenta. Upea maisemamme ei ole hävinnyt minnekään, mutta pilviä on vähän taivaalla. Tästä syystä lähdetäänkin ulkoilemaan nyt heti aamusta tonne lehmänkellojen kilkatukseen ja tossa viimeistään puolilta päivin, varmaan jo vähän aikaisemminkin, saadaan sadetta ja ehkä vähän ukkosta. Sehän tarkoittaa sitä, että tästä tulee lautapeli-sunnuntai. Me on lähdetty ajelemaan nyt kotiin päin täältä Nomadin paikasta. Oli kyllä upea. Upeata oli se, että paikalla ei ollut ketään muuta kuin me. Ja näköalat oli mitä parhaat. Seurana meillä oli joitakin alppilehmiä kaulakelloineen, mutta siihenkin kilkatukseen tottuu kyllä hyvin nopeasti. Eilinen oli chillauspäivä epävakaisen sään takia. Siinä oli meillä kauden ensimmäinen ukkosmyräkkäkin pyyhkäisi ohitse, mutta sepä ei meitä haitannut. Ihailtiin maisemaa sitten enemmänkin tällaisissa harmaan sävyissä ja pelattiin lautapelejä urakalla. Nyt siis matka kohti kotia veden tyhjennykseen ja joo, voi olla, että tarvitsee autoakin vähän huuhtasta. On nimittäin siitepölyä liikkeellä aika tavalla. Tämähän oli meille nyt ensimmäinen reissu, kun oltiin täysin omavaraisia. Eli otettiin lähtiessämme tankkiin vettä. Varmaan joku semmoinen 80 litraa, ei ihan täyteen. Ja sitten oltiin toi 2 yön ylireissu meidän aurinkosähköjärjestelmän varassa. Meillä on toi 310 ampeeritunnin litiumakku. Ja vaikka eilen oli pilvinen päivä, niin sähköstä ei kyllä tullut pulaa tai sellaista asiaa, että sitä olisi tarvinnut mitenkään miettiä. Me käytettiin ihan huoletta niin vedenkeitintä kuin kahvinkeitintä ja käytettiin airfryeria, tehtiin ruokaa tuolla meidän induktiolevyllä. Niin nyt tuossa lähtiessä, kun
tarkistettiin akun tila, niin siellä oli 75% jäljellä. Että suurin kompastuskivi tämmöisillä off-grid-reissuilla on tietysti toi kemiallinen WC, mutta kasetti riitti, mutta ei sillä enää 3. yötä olisi pärjännyt. Ja nyt me oltiin tällä autolla ensimmäistä kertaa, mutta retkipakulla toista kertaa tollasessa nomadipaikassa. Ja kyllä täytyy sen verran sanoa, että nämä siisteimmät paikat yksityishenkilöiden tiluksilla, niin kyllä tällainen Ducato alkaa olla se maksimi, mitä sinne järkevästi mahtuu. Ne on noi tiet niin kapeita sinne päästäkseen ja monesti ne paikat on myöskin sillä tavalla mitoitettu, että emme itse esimerkiksi puoli-integroidulla autoilla lähtisi ollenkaan kokeilemaan, vaikka Nomadi-appissa on monesti kategoria 6-8 metriä ja tämäkin paikka istui siihen kategoriaan, mutta todellisuus voikin olla sitten vähän eri.